Heippa vaan kaikille! Minä olen Utu Taivel ja toivotan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi tähän videoon ja YouTube-kanavallani. Tällä viikolla juhlitaan aseksuaaliviikkoa, joka tunnetaan paremmin nimellä Ace Week 2021. Sen kunniaksi minä julkaisen tällä viikolla aseksuaalisuuteen liittyvää videoita eri aiheista. Ja ennen kuin innostun liikaa ja lähden kertomaan asioista yhtään sen enempään, haluan toivottaa teille kaikille rakkaille ja upeille aseksuaaleille ja seksuaalisuuden kirjoon kuuluville ihmisille oikein mainiota ja mukavaa aseksuaaliviikkoa. Muistakaa juhlia itseänne, olette sen ansainneet. Ace Week on aseksuaalien oma juhlaviikko, jota vietetään joka vuosi lokakuun viimeisenä täydellä viikolla. Ja juhlaviikko alkaa sunnuntaista. Ja tänä vuonna aseksuaaliviikko on 24-30.10. Alun perin aseksuaaliviikko tunnettiin nimellä Asexual Awareness Week, ja sitä vietettiin ensimmäistä kertaa vuonna 2010 lisäämään tietoisuutta erityisesti LGBTQIA-yhteisön ja toimijoiden parissa. Tästä lähtien aseksuaaliviikko on hiljalleen kasvanut ja laajentunut levittämään aseksuaalitietoutta, vahvistamaan yhteisöllisyyttä, lisäämään keskustelua ja myös juhlistamaan aseksuaalia ja aseksuaalisuuden kirjoa. Aseksuaaliviikon teemana tänä vuonna on Beyond Awareness, jolla tarkoitetaan sitä, että vaikuttamistyön tavoitteiden ei pidä olla enää vain näkyvyyden lisääminen, vaan on aika myös konkreettisille teoille ja muutoksille. Enää ei riitä pelkästään se, että ihmiset vaan tietää aseksuaalien olevan olemassa, sillä muutosta pitäisi saada yhteiskunnan rakenteisiin ja asenteisiin ja myös ihmisten mielipiteisiin. Aseksuaalit kohtaavat vähättelyä monissa eri paikoissa, ja vielä tänäkin päivänä aseksuaaleihin kohdistetaan seksuaalista väkivaltaa heidän korjaamisekseen. Aivan kuin muka aseksuaalisuus olisi jokin sairaus, mikä pitäisi korjata. Afobia on todella yleistä ja on olemassa tutkimuksia, joiden mukaan aseksuaaleja pidetään seksuaalivähemmistöistä vähiten ihmisenä. Ja pelkästään tämä altistaa aseksuaalit väkivallalle ja syrjinnälle. Lisäksi aseksuaalit joutuvat jatkuvasti kuulemaan, kuinka aseksuaalisuutta ei ole muka oikeasti olemassa, ja kuinka aseksuaalinen kokemus muka on vain huomionhakuisuutta ja että kaikki aseksuaaliset olisivat vain oikeasti heteroita. Mutta me olemme olemassa, eikä meidän tarvitse perustella meidän olemassaolomme. Ja me olemme täällä vaatimassa meidän oikeuksia ja tekemässä myös sitä muutosta. Aseksuaaliviikkoa voi jokainen viettää juuri omalla tavallaan, mutta erityisesti toivoisin näin henkilökohtaisesti, että jokainen viikkoa jollakin tavalla viettävä tutustuu aseksuaalisuuteen ja myös jakaa tietoa aseksuaalisuudesta omassa lähipiirissään. Aseksuaalisuus on kuitenkin näkymätön ja todella häivytetty seksuaalisuus, että sitä on oikeasti tärkeää nostaa esiin ja myös kyseenalaistaa sitä, miten allonormatiivinen tämä yhteiskunta on. Mä toivoisin, että te jaatte tietoa ja nostatte esiin aseksuaaleja ja myös kuuntelette meitä. On tärkeää myös seurata meitä somessa ja tutustua myös somen ulkopuolella aseksuaaleihin ja ostaa aseksuaalien suunnittelemia ja tekemiä tuotteita ja taidetta ja muutoinkin tukea aseksuaaleja myös taloudellisesti ja henkisesti ja olla tukena ja apuna. Niin me kuitenkin haluttais tulla kuulluksi ja me haluttais tulla nähdyksi ja me haluttais saada tukea myös alloseksuaaleilta. Ja on tärkeää myös, että tämä vaikuttamistyö ei vaan jää pelkästään aseksuaalien harteille, vaan on tärkeää, että muutkin myös tekee työtä sen eteen, että aseksuaalit ei kohtaisi enää syrjintää eikä seksuaalista väkivaltaa. Ja tietenkin aina aseksuaalit saavat myös juhlia ja näyttää sitä, miten ylpeitä he ovat vaikka omasta aseksuaalisuudestaan ja kertoa siitä, mitä itselle aseksuaalisuus merkitsee ja miten tärkeää se itselle on. Tärkeää on muistaa se, että kyse on aseksuaalin omasta viikosta ja allot saa olla mukana, mutta allujen ei pidä tehdä tästä omaa viikkoaan, vaan tehdä tästä aseksuaalien viikon. Tärkeää on myös olla kunnioittava ja antaa tilaa. Välillä tuntuu siltä, että aseksuaalisuudesta on vaan tosi niukasti tietoa, erityisesti suomeksi. Mutta kuitenkin esimerkiksi Sateenkaarimedia Kehräjän sivulta löytyy artikkeleita aseksuaalisuudesta. Ja jos olet aseksuaali ja haluat löytää muita aseksuaaleja, meillä on olemassa aseksuaalien ja myös aromanttisten ihmisten yhteinen Discord-yhteisö nimeltään Ässäin ja Aroina kerhotila, jonka kutsulinkkiä voi kysellä minulta vaikka Twitterissä yksityisviestillä. Englanniksi tietoa seksuaalisuudesta ja seksuaaliviikosta löytyy muun muassa Asexual Archivesta, The Ace and Aro Advocacy-projektista ja aceweek.org-sivuilta. Ja me laitetaan linkkejä näihin sivustoihin tuonne videon kuvaukseen. Mutta sen pidemmittä puheitta, kiitos kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti opit jotain uutta aseksuaaliviikosta ja
näkemme seuraavassa videossa. Se olisi sitten hyvää yötä ja huomenta ja heipparallaa. Ja myös se, että muistakaa juhlia aseksuaaleja. Moikka!